Tervetuloa kaikille oikein lämpimästi mukaan tälle mindfulness-hetkelle tiistai-iltaan. On oikein kiva, kun teitä on siellä paljon kuulolla. Ja minä olen tosiaan Anne Kuusisto ja olen Sydänliitossa mindfulness-ohjaajana ja lapsiperheiden elintapojen asiantuntijana. Mutta odotellaan, no 59 näyttää kello, eli ihan pian voidaan aloittaa. Näkyy ja kuuluu hyvin. Mistäs päin siellä te olette ihmiset? Jos jaksatte vähän kirjoittaa, että mistä päin olette kuulolla, niin on kiva nähdä, onko meillä ympäri Suomen. Tampere, Vantaa, Oulu, Rauma, Kouvola, nyt tulee nopeasti Nurmes. Helsinki. Oslostakin oli joku mahtavaa, hienoa, Nokialta, Seinäjoelta, Kuopio, Loimaa, Jyväskylä. Eli ihan joka puolelta. Onpa kiva juttu. Minä olen kanssa Tampereella täällä Pirkanmaalta ja sitten meillä on langoilla Anna tuolta Helsingistä Sydänliiton päästä. Hyvä. Paljon on siellä ihmisiä ja koko ajan tulee vielä ihmisiä mukaan. Tuusula ja Nilsiä. Hienoa, tuttu paikka. Hyvin kuuluu ilmeisesti kaikille. Kiva juttu. Ja muutenkin chattia, niin kirjoitelkaa vaan, jos teillä on ajatuksia ja kysymyksiä tähän mukaan. Hyvä. Ja tosiaan nyt näyttää minun kelloni, että alkaa olla aika lailla tasan ja aloitellaan. Varmaan sieltä vielä ihmisiä mukaan tulee, mutta se ei haittaa. Eli tosiaan minä olen Anne Kuusisto Sydänliitosta ja toimin siellä mindfulness-ohjaajana. Ja lisäksi sitten teen lapsiperheiden terveyden edistämisen juttuja paljon ja siellä asiantuntijana. Ja vähän omasta taustastani voisin sanoa tähän alkuun, olen näitä luentoja jonkin verran pitänytkin ja siellä voi osa olla jo sellaisia, jotka on ollut näitä kuuntelemassa aikaisemminkin. Mutta tosiaan ehkä itsestäni sen verran, että minä olen ollut lapsesta asti vähän sellainen huolehtija ja murehtija ja hyvin tunnollinen lapsi. Ja sitten jossain kohti tuolla aikuisuuden kynnyksellä huomasin, että nyt täytyy kyllä keksiä jotain muuta, koska tuntuu, että ahdistuin helposti omista ajatuksistani, kun huolehdin niin kaikesta. Ja sitä kautta sitten lähdin etsimään, että miten voisi näihin omiin ajatuksiinsa vaikuttaa. Ja tähän mindfulnessiin tutustuin silloin ja lähdin sitä kokeilemaan ja harjoittelemaan. Ja se on kyllä auttanut minulla paljon, että olen oppinut pois sellaisesta murehtimistaipumuksesta ja siitä on ollut sillä tavalla suuri apu kyllä siihen, että ei ole sellaista taakkaa harteilla, niin kuin oli jossain kohti. Toki välillä on huolia murheita, niin kuin meillä kaikilla, mutta se, että osaa suhtautua asioihin nykyään vähän kevyemmin. Joo, siellä joku kertookin, että on. Eetu on mukana. Ihanaa, Eetu. Tervetuloa. Toivottavasti saatte tästä jotain ajatuksia tästä luennosta sitten. Ja tämä tallentuu, eli tämä löytyy sitten sieltä meidän verkkopalvelusta. Myöhemminkin voi katsoa ja tehdä tämän harjoituksen, mikä tässä tehdään yhdessä. Hyvä. Ja sitten katsotaan, että mä saan siirtymään tämän. Noin, nyt taisi siirtyä. Hyvä. Eli lyhyesti tässä alussa nyt puhun vähän tästä läsnäolon taidosta, siitä, että mistä oikeastaan on kyse näissä mindfulness-harjoituksissa ja miksi se auttaa siihen mielen hyvinvointiin ja siihen, että osaisi olla itselleen ystävällinen. Puhutaan siitä, että olenko minä arvokas, että miten se itsensä arvostaminen voisi tulla niin kuin enemmän siihen arkeen läsnä olevaksi taidoksi. Ja sitten, että miten sitä voisi harjoitella. Eli tehdään ensin tässä alussa ihan lyhyt harjoitus ja sitten sellainen pidempi harjoitus tuohon loppuun.
Ja lisäksi me Annan kanssa näytetään teille, mistä näitä harjoituksia sit löytyy tuolta meidän verkkosivuilta, niin niitä voi sit kotona kuunnella. Ja sitä kyllä suosittelen. Ja sitten tässä on 3 ajatusta tämmöistä ystävällisyydestä itseä kohtaan ja myös toisia kohtaan. Ja sitten tosiaan tehdään se pidempi harjoitus, jossa vähän rentoudutaan ja kuulostellaan sitä omaa sisäistä puhetta ja sitä, että mitä siellä omassa mielessä milloinkin liikkuu. Hyvä. Ja tässä tosiaan on nyt teille ensimmäinen tällainen ajatus, jonka haluaisin teille tähän vahvasti nostaa. Eli sun elämässä tärkein ihmissuhde on suhde suhun itseesi. Eli se, että miten tavallaan suhtautuu itseensä, niin se on tosi keskeistä. Ja helposti me sanotaan, että tärkeimpiä ihmisiä on ne meidän läheiset. Ja niinhän ne kyllä onkin tietyllä tavalla, mutta on kyllä hyvä pysähtyä siihen, että me itse ollaan oikeastaan todella tärkeitä myöskin. Ja se, miten me suhtaudutaan itseemme, niin heijastelee koko meidän elämään. Eli sen toiset aistii aika pitkälti, että miten me ajatellaan omasta itsestämme. Ja se näkyy myös, että arvostetaanko me itseämme vai arvostellaanko me koko ajan itseämme. Ja tämä on nyt tämmöinen iso kysymys ja toivoisinkin, että tämä vähän haastaa teitä tämän verkkoluennon ajan niin miettimään sitä, että tykkäätkö sä itsestäs? Voisitko sä sanoa, että mä oon kyllä aika hyvä tyyppi? Miltä se ajatus kuulostaa? Voitte tuohon chattiinkin kirjoittaa, että miltä sellainen, onko se teille helppoa? Ja miten sitä voisi vahvistaa? Mä myönnän, että mulle se ei ole ollut helppoa, mutta sitä on oppinut vähitellen. Ja se on kyllä todella tärkeä asia siinä mielessä, että sillä tavalla me annetaan myös sitä mallia toisille, miten me niin kuin kohdellaan itseämme ja millä tavalla me sanotetaan, kun me kerrotaan itsestämme esimerkiksi toisille. Siellä jotkut kirjoittikin, Tuula ja Kirsti ainakin, että ei ole helppoa. Mutta toivotaan, että löydätte siihen jotakin ajatuksia. Ja ihan tähän alkuun, niin otetaan sellainen ihan lyhyt harjoitus tosiaan, eli laskeudutaan tähän tilanteeseen. Ja nyt toivonkin, että ota hyvä asento siinä. Eli tehdään ihan semmoinen 2-3 minuutin lyhyt mindfulness-rauhoittuminen. Jätetään taakse se, mitä meillä tänään on ollut jo päivässä ja mistä me tähän ollaan tultu ja laskeudutaan tavallaan tähän hetkeen. Ja tosiaan ota hyvä asento ja koita taas, saanko mä täältä meille pienen musiikin. Sieltä voitte joku mulle kommentoida, kuuluuko pientä musiikkia taustalla. Ja tosiaan laske itse siihen tuolille sillä tavalla, että sulla on hyvä asento istua siinä ja voit sulkea hetkeksi silmät ja annat hartioiden rentoutua, kädet voi olla sylissä ja henkäiset ihan muutaman kerran rauhallisesti. Päästät kaiken päivän jännityksen ja kuormituksen pois sieltä kehosta. Hyvä. Ja sitten vie huomio vielä sinne hengitykseen. Koita hengittää muutaman kerran oikein sellainen syvä, pitkä, rauhallinen hengitys. Eli hengität niin, että vatsaan asti menee ilmaa ja sitten pitkä rauhallinen ulospuhallus. Ja toista samaa vielä 2 kertaa, eli pitkä sisäänhengitys
Ja sitten rauhallinen pitkä ulospuhallus. Ja samalla hartiat laskeutuu vielä vähän alemmas. Ja keho rentoutuu. Hengitys kulkee. Ja kaikki on hyvin. Riittää, että olet ja hengität. Ja viet huomion sinne omaan kehoon. Ja tunnet, mitä se rauhoittaa. Hyvä. Kiitos. Ja sitten voit avata silmät ja jatketaan. Musiikki ei tainnut teille kuulua sinne. Valitettavasti tämä oli nyt haaste meille. Kokeiltiin, että saadaanko musiikkia taustalle, mutta siihen ei nyt tekniikka taipunut. Mutta hyvä. Miltä tuntui pieni harjoitus? Voitte sinne vielä kommentoida. Eli näin yksinkertaisesta asiasta on kyse kuin hengittelystä ja siitä, että viedään huomio sinne omaan kehoon. Ja se on aina mahdollista. Tämä on niin kuin yksinkertaisimmillaan tapa rentoutua ja tämä on meille aina tosiaan mahdollista, koska muutaman hengityksen voi tehdä missä vain. Ja itse asiassa tämä on oikeastaan se tärkein asia, minkä toivoisin teille jäävän mieleenkin tästä luennosta ja tästä harjoittelusta. Eli se, että te annatte itsellenne yhden suuren lahjan sillä, jos te muistatte tehdä näitä tietoisia hengityksiä. Eli on tutkitusti todettu, että jo 3 tällaista pitkää hengitystä, jotka tehdään vielä tietoisesti, että viedään se huomio sinne omaan kehoon ja siihen, että miten se ilma kulkee. Niin ne tutkitusti rauhoittaa tosi paljon meidän kehoa. Ja nämä 3 vaikutusta on todennettu monissa tutkimuksissa, eli meidän verenpaine laskee ja meidän sydämen syke, jolla on taipumusta kiihtyä aina kun me stressataan, niin se laskee myöskin, eli sykevälivaihtelu laskee. Ja sitten stressihormonien määrä verenkierrossa laskee. Eli tosi iso merkitys on sillä, mitä me pystytään niin kuin stressitilanteissa itseämme rauhoittamaan, kun me muistetaan hengittää. Ja tämä tosiaan tuntuu aika pieneltäkin asialta, että voiko se toimia, mutta mä olen ainakin sen todennut kyllä tosi henkilökohtaisestikin, että näin pienellä asialla pystyy aika paljon vaikuttamaan omaan oloon. Ja silloin varsinkin, jos on se tiukka paikka, että huomaa, että rupeaa hermostuttaan tai on joku vaikea tilanne, on menossa esimerkiksi lääkärille tai joku sitten työelämään liittyvä juttu, mikä jännittää tai muuta, niin pitkät rauhalliset hengitykset. Ja kun niitä toistaa usein, niin meidän keho muistaa aika nopeasti jo sen, että ai niin, nyt tämä vakushermo reagoi tähän rauhalliseen hengitykseen nopeasti. Sitä kannattaa tehdä. Tämän toivon, että teille jää mieleen. No sitten vähän tästä, että meillä suomalaisilla on pikkusen sitä sellaista ajatusta helposti, että kyllähän minä pärjään, ollaan vähän pärjääjä kansaa. Eikä aina muisteta sitä, että meidän täytyy myös itsemme äärelle pysähtyä ja hoitaa itseämme. Ja meillä on monilla paljon niitä rooleja ja sellaista vastuuta myös toisista ihmisistä. Me saatetaan vanhempina olla vastuussa lapsista ja paljon tehtävää niin kuin lasten elämän kannalta. Ja sitten myös saattaa olla huolta vanhemmista, saattaa olla puolisosta vastuuta tai hoidettavaa puolison asioissa. Osa meistä toimii omaishoitajina. Voi olla monenlaista huolehtimisen taakkaa.
Ja varsinkin, jos sitä on paljon elämässä, niin silloin on entistä tärkeämpää muistaa hoitaa myös itseään. Eli pistää tosiaan se happinaamari välillä myös itsensä kasvoille ja ladata niitä akkuja. Ja se, että me voidaan tavallaan verratakin itseämme olemaan vähän niin kuin auton akkuja, eli kyllä me hyydytään, jos ei sitä latausta tapahdu. Eli se on tosi tärkeä pysähtyä siihen, että tosiaan löytää niitä tapoja, miten itse itseänsä hoitaa ja saa sitä energiaa itsensä takaisin ja hyvää mieltä. Itsensä kuuntelu on tosi tärkeää, että pysähtyy tosiaan ja löytää niitä merkityksellisiä asioita, mitkä minulle on niitä hyvää tekeviä. Ne ei ole kaikille samat asiat tietenkään. Ja merkityksellisyydestä kun kysyy, niin monesti ihmiset sanoo, että siitä saa hyvää mieltä, kun auttaa toisia. Kokee siitä niin kuin sellaista merkityksellisyyden tunnetta. Se onkin todella hieno asia, että autetaan toisiamme ja koetaan silloin myös, että minä olen tärkeä, niin minusta on hyötyä. Ja sen lisäksi, että tekee sitä toisille, niin kehotan vahvasti siihen, että sitten myös itselleen tekisi siitä hyvää tekeviä pieniä tekoja, jotka lataa tosiaan ja antaa itselle voimia. Eli asettaa välillä itsensä myös siinä listalla kärkipaikoille, että kenestä huolehdin tänään. Ja minun yksi ystäväni, tämmöinen 50-vuotias naishenkilö, niin juuri kertoi, että hänellä oli ollut hyvä tapaaminen sydänlääkärin kanssa. Sydänlääkäri oli käskenyt tai pyytänyt häntä, koska oli rytmihäiriöitä ja oli stressiä paljon ja terveyttä tutkittiin, niin sydänlääkärinkin viisas neuvo oli ollut, että pysähdy päivittäin 20 minuutin ajaksi ja kuulostele itseäsi ja hengittele. Eli näin viisaan ohjeen oli myös joku lääkäri sanonut, eli se, että et rauhoittaa tahtia ja välillä onkin ihan kuuntelemassa omaa itseään ja sitä, että mitä se keho nyt viestii ja miten minä rauhoitan itseäni ajatusten avulla esimerkiksi, niin se on se tärkeä juttu. Hyvä. Siellä joku vaihtoi kokemuksiakin Raumasta ja Kokkolasta ja sitten jatketaan tänne ystävällisyyden teemaan, eli toivottavasti te olette löytäneet näitä tapoja, miten itseänne voitte välillä helliä arjessa. Ja haastaisinkin teitä miettimään tätä ihan joka viikolle, että ei vain ystävänpäivän ympärillä, vaan muulloistenkin, että mitä on ne ystävälliset teot omalle itselle joka viikko. Ja ne voivat tosiaan olla aika erilaisia. Voi helliä itseään kattamalla kauniisti tai niin kuin tässä on kukkia voi ostaa itselleen. Toiset hellivät itseään luonnon helmassa tai kuuntelemalla äänitteenä rentoutuksia näitä mindfulness-juttuja. Se on esimerkiksi kyllä hyvää mielenhoitoa. Lukeminen ja ristisanat voivat toimia sellaisena. Kaikki, mikä on sille mielelle sellaista palauttavaa ja tuntuu, että tässä minä rentoudun. Ja sitten samalla tavalla myös keholle, kun me ollaan vahvasti yhteinen kokonaisuus, mieli ja keho yhdessä, niin mikä on sille keholle sellaista hyvää tekevää tehtävää, joka niin kuin rentouttaa ja palauttaa omaa kehoa. Ja liike tietenkin, me kaikki tiedetään, että liikkuminen on sitä juuri meille sitä hyvää tekevää, mutta sitten samalla tavalla se voi olla montaa muutakin kehon käyttämistä. Venyttely esimerkiksi iltaisin tai se, että tekee pieniä lihaskuntojuttuja samalla kun katsoo telkkaria, niin vähän käsiänsä heiluttelee muuta, niin kaikki se palauttaa sitä kehoa ja sitä kehon toimintakuntoa. Toimintakykyä ja vahvistaa mielen ja kehon yhteyttä.
No sitten näistä läsnäolohetkistä, että mikä on läsnäolon hetki? Osaisitteko sanoa, milloin olette läsnä? Miltä silloin tuntuu? Ja tähän laitoinkin, että se on se hetki, kun tuntee, että minä elän tässä ja nyt. Minä huomaan näitä asioita ympärilläni. Ja esimerkiksi semmoinen hetki, kun tuntee, että nyt mua kosketti joku asia. Näkee jonkun tilanteen tai joku sanoo sinulle jotain, mikä koskettaa, niin se on semmoinen läsnäolon hetki, tärkeä hetki, jota ei välttämättä huomaa, jos ei ole läsnä. Eli arjen tällaisia pieniä asioita ei välttämättä huomaa, jos meidän ajatus seikkailee koko ajan jossakin muualla, eikä olla tässä hetkessä. Joo. No, mennään vielä vähän eteenpäin tästä läsnäolosta. Siellä ihanasti kirjoitattekin näitä hetkiä, että milloin tuntee läsnäolo. Juuri, että mieli ja keho on samassa paikassa. Ja se, että aistia huomaa puhtaan lumen ja ympäristön ääniä ja sitä kauneutta. Juuri näin. Taide on monelle myöskin. Ja se on tosi tärkeää just huomioida näitä, että mitkä on mulle niitä hetkiä, joissa mä koen tällaista läsnäoloa ja toisaalta niin kuin semmoista uppoutumista siihen tilanteeseen. Ja tosiaan vielä tähän kerättynä näitä mindfulness, joka auttaa tässä läsnäolossa, eli vahvistaa näitä läsnäolon kokemuksia, niin tähän on kerätty vielä nämä hyödyt. Osa voi olla tuttuakin teille, mutta halusin nämä vielä tähän tuoda. Eli se, että me saadaan vahvistettua sitä päivittäin niitä kokemuksia, että me ollaan läsnä ja pysähdytään, me rauhoitutaan ja aistitaan. Niin sillä on suuri terveydellinenkin hyöty, eli silloin meidän kehossa se palautumisjärjestelmä niin kuin aktivoituu. Meidän parasympaattinen ja sympaattinen hermosto, jotka huolehtii meistä, niin niiden toiminta aktivoituu ja vahvistuu. Ja tosiaan se, että näitä mindfulness-juttuja tekee säännöllisesti, niin on kaiken A ja O. Niitä pitäisi tehdä samalla tavalla kuin liikunta, että yksi kerta ei vielä auta, mutta sitten kun niitä tekee niin kuin säännöllisesti, niin se mieli alkaa oppia siihen, että huomaakin paljon enemmän sitä läsnäoloa ja semmoista tyytyväisyyden ja levollisuuden tunnetta siinä arjessa. Ja se lisäksi parantaa stressinhallintaa, rentouttaa kehoa ja mieltä, kun huomaa niitä tilanteita, miten minä reagoin, kun alan stressaamaan tai hermostumaan. Osaa toimia pikkasen toisin niissä tilanteissa. Ja sitä kautta myös se hyväksyvä olotila ja sellaiset keinot näihin stressitilanteisiin lisääntyy. Ja sitten myöskin se vahvistaa sitä sydänterveyttä. Ja yksi mikä on tärkeä, niin on juuri tämä, että me osattaisiin päästä irti niistä ajatuspyöristä, sellaista negatiivisista kehistä, mitä me saatetaan mielessämme pyörittää, niin se on yksi ainakin itsellä oikein vahvasti muuttunut asia tämän mindfulness-harjoittelun myötä. Ihanasti siellä jaattekin, mitkä on teille ollut semmoisia voimaa tuovia asioita arjessa. Hyvä. Ja lyhyesti vielä, että miten tätä mindfulnessia voi harjoitella. Siinä omassa arjessa niin on juuri niin kuin äsken me tehtiin lyhyesti, eli huomiota kiinnitetään siihen nykyhetkeen. Mitä minun mielessä liikkuu, mitä minä tunnen ja miltä keho tuntuu tässä hetkessä. Ja sitten kun meidän ajatukset on tosi vilkkaat, eli meidän aikuisen pääkopassa liikkuu noin 60 000 ajatusta päivässä, eli meidän ajatukset sinkoilee, ne on kuin villivarsoja, niin ne laukkaa joka suuntaan. Niin tässä harjoittelussa keskeistä on se, että aina kun huomaa, että minä ajattelen nyt jotain ihan muuta, niin
palautetaan huomio takaisin sinne omaan kehoon ja hengitykseen. Ja ollaan sillä tavalla lempeitä, että ei soimata, vaikka huomaa, että ahaa, nyt taas ajattelin ihan muuta, niin lempeästi vaan takaisin siihen kehoon ja siihen huomion suuntaamisen siihen, mihin itse haluaa. Ja sitten niitä ajatuksia ja tuntemuksia tulee ja menee, niin päästetään ne niin kuin liikkumaan vaan pois, eli ei takerruta niihin eikä jäädä jumiin. Ja seurataan tosiaan sitä hengitystä ja sen virtaamista omassa kehossa ja sitä, miltä tuntuu siinä hetkessä. Ollaan hyvin sallivia. Ja tosiaan se lempeyden asenne, niin se on kaiken A ja O. Eli ei tuomita eikä kritisoida itseä ollenkaan siellä sisäisessä puheessa, vaan tavallaan havainnoidaan vaan sitä, mitä minussa liikkuu. Ja aina kun niitä huoliajatuksia tai niitä negatiivisiakin sieltä totta kai nousee, niin siihen voi suhtautua vähän niin kuin suhtautuisi lapseen tai johonkin vähän etäämmälle työnnettyyn asiaan. Ja voi ajatella, että mielenkiintoista. Taas minun mieleni tuottaa myös tällaisia ajatuksia. Ja nyt päästänkin niistä irti. Eli koitetaan antaa niiden mennä. Huomataan ne, mutta sitten annetaan niiden ikävempien asioiden mennä. No sitten juuri se, että miten me ollaan ystäviä itsellemme. Se onkin se hyvä kysymys. Miten vahvistaa sitä omaa ystävällisyyttä itselle? Siellä teillä on tullut ihania ajatuksia siitä, että mitä voi tässä hetkessä, niin kuin minkälaisilla tekemisillä tulla läsnäolon tilaan yhä useammin. Ja teillä varmasti sitä taitoa kyllä onkin. Ystävät ja lapset, eläimet. Lemmikkieläimet ovat aina läsnäolon tilassa. Heidän kanssaan on yleensä helppo olla. Ja eläin on juuri sellainen, että se ei mieti tulevaa eikä murehdi mennyttä, vaan eläin on aina siinä hetkessä. Samoin lapset. Pienet lapset ainakin. Ja se, että miten me tosiaan itsessämme sitä läsnäoloa vahvistetaan ja tehdään itsellemme niitä hyviä tekoja, niitä pieniä hyviä asioita, niin siitä se ystävällisyys ja semmoinen itsensä hoitaminen muodostuu oikeastaan. Itsensä hyvänä pitäminen. Ja vielä siihen liittyy semmoinen minuuden eri puolten hyväksyminen. Eli ennen kuin mennään tuohon harjoitukseen, niin tämän vielä teille halusin näyttää. Eli meidän mielessämmehän on monta eri puolta. Ja kun mietitään, että millainen on se sisäinen puhe meillä itse kullakin, niin siellä on monia eri ääniä ja monia eri puolia. Eli voi ajatella, että täällä omassa päässä on erilaisia pallukoita, joissa on niin kuin erilaisia elämän alueita. Siellä on osittain on sitä lapsuuden sisäistettyä mieltä. Siellä saattaa kuulla omien vanhempiensa sanoja ja tapoja, miten pitää elää ja mikä on hyvää elämää. Sitten siellä saattaa olla sellainen kriittinen puoli, joka kovasti helposti arvostelee sitä, mitä minä teen tai mitä minä ajattelen ja miksi näin teit. Se on meillä usein aika vahva ja toisilla ihmisillä vielä vahvempi se itsekriittisyys. Sitten on tämmöinen lempeämpi puoli itsessä, joka on semmoinen kannustava ja rakastava, rohkaiseva minuus, joka lohduttaa silloin, kun ei mene ihan nappiin tai joka huomaa ne hyvät hetket ja antaa niille hetkille vahvistusta. Ja tämä lempeä minuus on semmoinen, jota kannattaakin yrittää itsessään vahvistaa. Eli sitä kriittisyyttä meillä varmasti kaikilla on ihan tarpeeksi, mutta sitten se, että osaisikin olla kannustava ja itseään hyvä hoitava siellä sisäisessä puheessa, niin
Se on semmoinen asia, mitä koskaan ei voi tehdä liikaa. Luova puoli jokaisessa meissä on myöskin. Ja sitten saattaa olla myös siihen ammattirooliin liittyvä tapa ajatella ja miten toimin erilaisissa tilanteissa. Sekin on meissä usein aika vahvana siellä minuudessa. Ja me kaikki tiedetään varmasti sellaisia ihmisiä, jotka on oikein sinut itsensä kanssa. He hyväksyvät itsensä, nauraa itselleen ja kannustaa itseään. On niin kuin aika lempeitä itselleen. Ja sellaisen ihmisen seurassa on aika hyvä olla. Koska silloin ihmisellä ei ole tarvetta myöskään arvostella ketään toisia. Hyväksyntä niin kuin huokuu siitä ihmisestä kaikkialle. Ja sen takia on mun mielestä erittäin hyvä, jos itsessään yrittää vahvistaa sitä sellaista lempeää minuutta ja sitä sisäistä puhetta, joka on sitä kannustavaa ja rakastavaa itseä kohtaan. Silloin se hyväksyntä kasvaa omaan itseen, kun se vahvistuu. Ja sitten se näyttäytyy myös muille. Hyvä. Ja vielä tärkeä toinen ajatus on se, että ei uskota niitä meidän kaikkia ajatuksia ja niitä, varsinkin ne pelottavat ajatukset, mitä meillä saattaa illalla, kun yrittää saada unen päästä kiinni, niin pyörii mielessä. Ja meidän ajatukset ei ole totta. Se on ollut mulle ainakin semmoinen oivallus aikoinaan. Eli se, mitä mun mieli tuottaa, niin on monenlaista ajatusvirtaa. Ja nehän ei ole kaikki totta ollenkaan. Eli pitää suhtautua niihin ajatuksiin niin, että niitä tulee ja menee. Ja niitä ei kannata kaikkia ollenkaan uskoa. Eli tämän haluaisin teille myöskin niin kuin vahvasti jättää mieleen, että kuulostelkaa, mitä siellä mielessä liikkuu ja miettikää, mihin ajatuksiin kannattaa jäädä kiinni ja mitkä ajatukset kannattaa sivuuttaa. Ja sitten vielä viimeisenä tämmöisenä hyvän ystävyyden vinkkinä itselleni se, että lisätään niitä hyviä sanoja itselle ja toisille. Että mitä enemmän hyviä sanoja itselleen puhuu tai sitten toiselle ääneen, niin se kasvattaa sitä hyvää ympärilleen. Sillä on vankka näyttö, että silloin niin kun se hyvinvointi lisääntyy sekä itsellä että niillä lähimmäisillä ihmisillä. Helposti me tulee sanottua niitä asioita, mitkä toivoisi, että menisi vähän paremmin tai tekisitkö ensi kerralla, voisitko laittaa nuo tiskit eri tavalla. Mutta jos me myös lisätään niitä sanoja, mitä toinen on tehnyt hyvin ja kiitetään häntä siitä, että no olipa kiva, että sä olit vienyt nuo tiskipöydälle tänään, vaikkei hän niitä olisi tiskannut. Niin sanotaankin niitä hyviä asioita, mitä me voidaan havaita, niin se usein toimii myös niin, että se motivoi toista tekemään niitä asioita vielä lisää. Ja samoin omalle itselleen voi antaa sitä hyvää palautetta, että olipa hyvä, kun tein tuon tällä tavalla. Vaikkei se nyt ihan mennyt täydellisesti, niin siinä oli tänään jo paljon hyvää. Eli huomataan sitä hyvää myös siinä omassa toiminnassa. Hyvä. Ja nyt olisi aika, meillä on noin puolisen tuntia aikaa vielä, niin mennä tähän itseharjoitukseen. Eli nyt käytetään tähän sitten hyvä aika siihen, että harjoitellaan vähän tätä mindfulness-tilannetta sillä tavalla, että ohjaan täältä teitä ja te voitte siellä nautiskella ja koittaa rauhoittua ja löytää sellaisen hyvän olon tämän harjoituksen avulla. Ja aloitetaan sillä, että ota mahdollisimman hyvä asento siellä. Voit istua tai maata. Semmoinen asento, missä on hyvä olla. Voit ottaa myös vähän peittoa siihen päälle tai jaloille, jos se lisää sellaista hyvää oloa ja myös usein vähän turvaa, kun on jotain kehon päällä.
ja suljen ne häiriötekijät, jos pystyt, niin puhelin äänettömälle tai ovi kiinni, jos siellä on joku muu samassa asunnossa. Hyvä, ja koita löytää sellainen hyvä asento. Jos istut, niin voit pistää kädet syliin ja jalat olla suorana lattiaa vasten. Ja jos taas olet makuulla, niin anna siinäkin jalat olla suorana alustalla ja kädet siinä kehon vierellä. Ja jos sinulla on taipumusta nukahtaa helposti, niin voi olla parempi olla istualteen, niin pysyt helpommin hereillä. Ja sitten voit sulkea silmät, jos se vaan tuntuu hyvältä. Annat leuan ja hartioiden taas rentoutua. Ja hengitä taas muutaman kerran syvään sisään. Pitkä sisäänhengitys ja rauhallinen pitkä ulospuhallus. Ja toista tämä muutaman kerran. Ja ulos hengityksen aikana voit mielessäsi ajatella, että kaikki turha, jota et tarvitse siellä mielessä ja kehossa, poistuu sen ulos hengityksen avulla. Ikään kuin päästät irti kaikesta turhasta, jännityksestä ja kuormittavista ajatuksista. Hyvä. Ja sitten voit antaa hengityksen palautua luonnolliseen rytmiinsä. Siihen rytmiin, mikä tässä hetkessä tuntuu sinusta hyvältä. Ja viedään sitten huomio ensin omaan kehoon. Siihen rakkaaseen kehoon, mikä sinulla on. Se on vähän niin kuin meidän majatalomme tässä elämässä, jossa olemme vuokralla. Ja helposti siihen omaan kehoon on monenlaisia ajatuksia sitä kohtaan. Mutta koitetaan luopua nyt kaikesta tyytymättömyydestä tai harmista, jos siihen omaan kehoon liittyy sellaisia ajatuksia, niin päästetään niistä irti ja suhtaudutaankin tämän harjoituksen ajan siihen omaan kehoonkin hyväksyvästi ja lempeästi. Se keho on meidän omamme ja siinä on paljon paljon hyvää ja toimivaa. Ja vie huomio ensin siinä omassa kehossa, sinne selän ja hartioiden alueelle. Miltä tuntuu sillä alueella? Tunnetko siellä kolotusta tai onko kipuja, jäykkyyttä? Koita rentouttaa omien ajatusten avulla selkää ja hartioita. Ikään kuin antaisit sinne semmoisen lempeän pienen kosketuksen. Sitten vie huomio alaspäin sinne pakaroiden alueelle ja reisiin. Miltä tuntuu siellä alueella? Reisilihakset ovat liikuttaneet meitä tänään ja osallistuvat melkein kaikkeen liikkeeseen. Anna reisinkin rentoutua. Etureidet, takareidet.
Hyvä. Ja anna sitten huomion liukua vielä alaspäin jaloissa pohkeisiin. Miltä tuntuu pohkeissa nyt tässä hetkessä? Ja säärissä. Voitko tuntea siellä vaatteen kosketuksen tai peiton painon? Ja vie huomio vielä jalkapohjaan, varpaisiin. Anna niidenkin rentoutua ja olla levollisesti tässä hetkessä. Koko jalat ovat rennot ja raukeat. Ja voit ehkä tuntea kiitollisuutta jaloistasi ja kaikesta siitä, mihin ne vielä pystyvät. Ja sitten siirrä huomio käsiin, käsivarsiin, kyynärpäihin, kyynärvarsiin. Anna käsienkin rentoutua ja rauhoittua. Miltä tuntuu sormissa tällä hetkellä? Ja kämmenissä. Sormet ovat tehneet tänään monenlaisia töitä. Niistäkin voi ehkä tuntea kiitollisuutta taitavista sormista. Ja sitten huomio käsien jälkeen kasvojen ja pään alueelle. Anna kasvojen rentoutua. Kaikki ilmeet sulavat pois. Leukaperät voivat tipahtaa vähän alaspäin. Hampaiden väliin tulee tilaa. Myös kieli on ihan rentona. Ja kasvoilla on hyvä olla. Kaikki on hyvin. Ole hetki oman kehosi kanssa. Rauhallisesti kuulostellen. Voit vielä tuntea hengityksen siellä vatsan alueella, joka hitaasti keinuttaa vatsaa ja rintakehää. Keho on rauhallinen ja kaikki on hyvin. Voisitko tuntea lempeyttä ja hyvän tahtoisuutta omaa kehoasi kohtaan? Kehon monet toiminnallisuudet toimivat ilman, että meidän tarvitsee tehdä mitään. Keho huolehtii meistä. Se on viisas. Ja vahva. Ja siitä kannattaa pitää huolta.
oman mielenkin avulla. Hyvä. Hengitä taas muutama rauhallinen tietoinen hengitys väliin. Ja siirrä sitten huomiota omaan mieleesi. Mitä siellä mielessä liikkuu tässä hetkessä? Millaista se on se sinun sisäinen puheesi ja ajatusvirtasi tässä ajassa ja tässä hetkessä? Tunnistatko, että sinulla on välillä vaativa mieli, joka kertoo, mitä pitäisi tehdä tai millainen pitäisi olla? Entä tunnistatko omasta mielestäsi sen lempeän puolen, joka puhuukin kannustavasti ja rakastavasti? Voisimme yhdessä miettiä vielä lempeän äänen vahvistamista. Millaisia sanoja sinä haluaisit kuulla omassa sisäisessä puheessasi? Mitä haluaisit, että sinulle sanotaan? Nyt pyydänkin, että mieti itseäsi hetken aikaa ihan pienenä lapsena. Näe itsesi pienenä lapsena siinä itsesi edessä. Ja sano itsellesi, sille pienelle itsellesi, omassa mielessäsi, että toivon sinulle kaikkea hyvää. Toivon, että olet onnellinen. Näe se pieni oma itsesi ja hänen hymynsä. Hän haluaakin olla onnellinen ja toivoo itselleen kaikkea hyvää. Voit hymyillä hänelle takaisin. Rakastavasti. Koita sitten nähdä itsesi nuorena aikuisena tai teini-ikäisenä siinä itsesi edessä. Miltä näytit silloin? Tai miltä tuntui olla sen ikäinen? Ja sano itsellesi rakastavasti siihenkin hetkeen. Toivon sinulle kaikkea hyvää. Toivon, että olet onnellinen. Voitko nähdä nuoren itsesi ottamaan nämä sanat vastaan? Sitten koita nähdä itsesi tässä hetkessä edessäsi. Kuin katsoisit peiliin itseäsi tässä hetkessä? Ja sano itsellesi rakastavasti
Toivon sinulle kaikkea hyvää. Toivon, että olet oikeasti onnellinen. Voitko ottaa nämä sanat vastaan? Hymyillä ja uskoa niihin. Toivon sinulle kaikkea hyvää. Toivon, että olet onnellinen. Toivon, että sait nämä sanat sinne sisääsi ja ne herättivät sinussa sitä ystävällisyyttä ja lempeyttä. On oikein toivoa itselleen hyvää ja rakastaa itseään, arvostaa ja olla hyvä. Suoda itselleen hyviä asioita. Hyvä. Ja vielä jatkamme tämän oman lempeän sisäisen puolen kanssa. Minä kysyn sinulta vielä muutaman kysymyksen ja voit vain kuulostella, mitä ne sinussa herättävät. Ei tarvitse vastata niihin. Voit vain antautua kuuntelemaan ja katsoa, että tuottaako mieli jotain vastauksia. Vastaukset voivat tulla myös myöhemmin. Hengitä vain rauhallisesti. Tuo huomiota omaan kehoon ja hengitykseen. Ja kuuntele nämä kysymykset. Mikä on minulle todella tärkeää tässä hetkessä? Mikä on minulle todella tärkeää tässä hetkessä? Tänä keväänä. Tässä vuodessa. Mitä haluaisin vaalia elämässäni enemmän? Mitä haluaisin vaalia elämässäni enemmän? Entä mistä voisin luopua ja päästää irti? Mistä voisin luopua ja päästää irti? Mitä voisin antaa anteeksi? Mitä voisin antaa anteeksi? Ja vielä viimeisenä, miten minä pidän itsestäni huolta? Miten osoitan itselleni rakkautta ja lämpöä? Miten minä pidän itsestäni huolta? Miten osoitan itselleni rakkautta ja lämpöä?
Hyvä. Siinä oli muutamia kysymyksiä, joihin ei todella tarvitse olla vastausta. Mutta niihin voi löytyä vastauksia. Hengitä vielä hetken aikaa. Rauhallisia ja pitkiä, hyvää tekeviä hengityksiä. Koita saada tämä tunne muistumaan mieleesi, ikään kuin olisit sellaisen hyvän tahtoisen viitan alla, jossa lempeät ajatukset ja itsensä hyväksyminen on helpompaa. Voit kuvitella sellaisen viitan tai peiton itsellesi. Ja ehkä myöhemmin muussakin tilanteessa kokeilla, että saisitko kiinni siitä tunteesta uudelleen, että otat hyväksynnän ja lempeyden viitan itsellesi käyttöön. Hyvä. Nyt on aika meidän vähitellen lopetella tämä harjoitus. Hengitä vielä muutama rauhallinen kevyt hengitys. Ja kiitä itseäsi tästä hetkestä ja ajasta, jonka annoit rauhoittumiselle, rentoutumiselle ja itsestäsi huolehtimiselle. Hyvä. Ja sitten voit avata silmät, kun siltä tuntuu, ja tulla takaisin tähän meidän yhteiseen hetkeen. Toivottavasti saitte tuntumaan harjoituksen siellä. Se on aina vähän erilaista tämmöisen verkon ylitse, mutta toivon todella, että se tuntui teistä rentouttavalta ja rauhoittavalta. Ja tänne chattikenttään Anna laittoikin jo meidän harjoituksia, joita voi tehdä. Tuolla verkosta löytyy monta harjoitusta ja myös täältä sydän.fi-sivujen kautta, kun kirjoittaa sinne hakukenttään, niin nämä mindfulness-äänitteet sieltä löytyvät. Ja kehottaisinkin, jos näistä on kiinnostunut, niin esimerkiksi keväällä meillä on tulossa 3 kerran mindfulness tämmöinen kurssi, joka on jäsenille melko edullinen, niin tilaamaan tuon uutiskirjeen, niin jos on kiinnostunut, niin sitä kautta saa sitten tietoa, että koska se alkaa ja miten siihen voi ilmoittautua. Eli meidän etusivulta voi ilmoittautua mukaan. Ja myös meidän jäsenyyttä suosittelen, koska meillä on paljon tarjolla tällaisia erilaisia palveluita jäsenille. Ja sitten myöskin tätä, että meidän toimintaa voi tukea monella tavalla, jos jäsenyyttä haluaa itselleen. Ja sitten ihanaa, sieltä tulee paljon kiitoksia teiltä. Kiitos samoin, minä kiitän teitä valtavasti. Ja vielä sanon, että teille tulee nyt sitten palautelomake myöskin torstaina varmaankin parin päivän sisällä, niin kiva on, jos annatte palautetta, miltä tämä tuntuu ja millaista toivoisitte jatkossa, niin sitten me kehitämme näitä tuotteita ja verkossa olevia juttujakin aina niiden perusteella. Mutta toivon tosiaan, että teillä oli hyvä hetki siellä ja on nyt rauhallinen ja rentoutunut olo ja semmoinen ystävällinen suhtautuminen nyt itseen. Paljon kiitoksia ja ollaan taas linjoilla mindfulnessin äärellä myöhemminkin yhdessä.
Hyvä. Kiitos kaikille.